Eli meillä Vuokatti-Rukan urheiluakatemiassa meillä on yhteensä 10 hengen ryhmä, joka harjoittelee täällä Vuokatin alueella ja opiskelevat tuolla sitten urheilulukion puolella suurin osa meidän ryhmästä ja meillä on myös muutama uimari tuolta yläkoulun puolelta, mutta suurin osa uimareista on kumminkin tuota lukioa käyvää, käyvät lukiota tuossa. Ja meillä on semmoinen jakauma tässä, että meillä on tyttöjä tällä hetkellä 6 ja poikia on 4 hengen porukkaa, että aika 50-50 jakauma tässä meidän niin kuin ryhmässä on. Urheilua meillä on tavoitteellista tietenkin, että me tavoitellaan menestystä kansallisissa kilpailuissa ja sitä kautta, kun kansallisissa kilpailuissa pärjätään, niin sitä kautta myös tavoitellaan niin kuin kansainvälistä menestymistä. Ja meillä on uimariten niin kuin taso on tällä hetkellä niin kuin SM-tasoa niin kuin ryhmässä, että päästään SM-kilpailuihin ja sitä kautta sitten päästään niin kuin kilpailemaan ikäsarjensa huippujen kanssa. Viime kaudella pärjättiin todella hyvin, että me 3 uimaria pääsi niin kuin mitaleille SM-tasolla tai nuorten SM-tasolla. Ja kansainvälisesti sitten menestystä tuli, että päästiin arvokilpailuihin osallistumaan, että meillä oli uimari osallistui kaikkiin kansainvälisiin EM- ja MM-kisoihin arvokisatasolla ja siellä saavutettiin semifinaalipaikkoja. Tulevaisuudessa tietenkin samat tavoitteet, että meidän ryhmä pyrkii harjoittelemaan niin kuin kohti SM-kisoja ja arvokilpailuja ja niin kuin samanlaista menestymistä tavoitellaan ja kehittymistä aina siinä omassa päälajissaan. Ja päälaji tietenkin saattaa jopa aina vaihtuakin, kun tullaan tänne sitten harjoittelemaan toisenlaiseen valmennukseen. Kokonaisuudessaan harjoittelu on aika monipuolista, että me ei pelkästään uida, mutta harjoitellaan myös paljon kuivalla maalla ja tavoitellaan semmoista kokonaisvaltaista kehittymistä, että ei pelkästään niin urheilussa, mutta myös koulussa ihan samanaikaisesti, että molemmissa pitää menestyä, että pystyy menestymään sitten myös uinnin puolella arvokilpailussa niissä kisoissa, missä me käydään. Uinnissa kumminkin harjoittelu on niin kuin tässä pystyy oikeastaan tekemään, kun tehdään niin kuin maan päällä ja tuolla vedessä, niin tämä harjoittelu voi olla aika raskastakin. Eli pystytään tekemään niin kuin monipuolisesti kehoa rasittain erilaisia harjoitteita. Että vedessä rasitusmäärät, mitä niin kuin taas kuivalla joudutaan jaloilla tekemään, niin siellä pystytään paljon enemmän harjoittelemaan, mitä ehkä pystyttäisiin niin kuin taas sellaisissa jaloilla tapahtuvissa lajeissa, kuten jalkapalloa, juoksua, hiihtoa. Niin pystytään tekemään aika monipuolisesti ja se taas sitten niin kuin tarkoittaa sitä, että täällä kehitetään myös paljon sitä uintia kehittävää harjoittelua, että pyritään opettelemaan ihan juoksun tekniikkaa, sitä kautta opetellaan tekemään kahvakuulilla jumppaa, erinäköisiä keskivartalon hallinta menetelmiä ja muuta käytetään, missä niin kuin pyritään kehittämään uimaria kokonaisvaltaisesti. Samalla tietenkin unohtamatta niin kuin koulutusta myös tuolla ravinnon puolella ja opetetaan sitä, että millä tavalla tämä uni ja ravinto ja kokonaisvaltainen harjoittelu nivoutuu yhteen ja saadaan sitä kautta niin kuin semmoinen kasvatettua urheilijasta menestyvä urheilija. Että me paljon harjoitellaan niin kuin uinnin tehoalueella, että me pyritään niin kuin uimaria kehittämään, oppimaan tuntemaan oma kehonsa ja oma uintityylisessä niin hyvin, että hän pystyy aina uimaan tiettyyn tavoiteaikaan. Ja tavoiteajat perustuu siihen paljon, että mikä on se kilpailunomainen vauhti. Eli jos on 50 vauhti, niin se nyt on aina yleensä aika lailla maksimia, mutta sitten kun siitä ylöspäin mennään 100 ja 200 ja 400 metriin, niin siellä sitten pyritään tavoittelemaan aina sitä, tai harjoittelussa opettelemaan uimaan sitä kyseistä vauhtia. Eli kaikki harjoitukset, mitkä tehoalueella tapahtuu, niin tapahtuu paljon siellä kilpailun omaisesti. Ei ehkä niinkään painoteta sitä kestävyyspuolta, että me pyritään tekemään ne kestävyysosiot sitten kaikessa muussa harjoittelussa, että kun käydään lenkillä tai talvella käydään hiihtämässä, niin sieltä saadaan sitä kestävyyspuolta ja tämä allasharjoittelu meillä perustuu paljolti siihen tehoalueella harjoitteluun ja oikealla tehoalueella ja vielä erittäin hyvällä ajatuksella, että uinnissa pitää olla ajatus mukana, tämä on tekniikkalaji ja jos ei se tekniikka ole kunnossa, niin sitten se ei ole yleensä se lopputuloskaan kovinkaan hyvä. Että
teknistä harjoittelua ja erittäin paljon myös sitten tuota tehoalueharjoittelua, niin sitä painotetaan meidän harjoittelussa täällä Pocketissa. Meillä on täällä Vuoketissa kumminkin aika hyvät harjoitteluolosuhteet, että meillä on mahdollisuus päästä uima-altaaseen käytännössä uimaan lähes poikkeuksetta niin sanotusti suoraan, että me ei paljon harjoituksissa kiertämällä mennä, että meillä on mahdollisuus saada niin paljon allastilaa kuin tällä hetkellä tarvitaan. Tietenkin ryhmäkoot on aika pieni, että meilläkin on vain 10 uimaria tuossa meidän ryhmässä, mikä mahdollistaa tämän. Kaikki muu oheisharjoittelu, mitä pystytään tekemään, niin se on tässä meillä Vuokatin urheiluopiston alueella, että meillä on kuntosalit, palvelukentät, sisäliikuntakentät, sulkapallot, koripallot, mitä ikinä me halutaan harrastaa, niin löytyy tästä samalta alueelta. Samoin myös tämä urheilijoille tarvittava tuki kaikessa muussa, että niin hierontapalvelut kuin lääkäripalvelut, ravintoterapeutit, kaikki löytyy tästä niin kuin läheltä silloin, kun niitä tarvitaan. Ja samoin tietenkin myös asuminen tässä samalla alueella, että meillä urheilijat asuu tässä, jotka muuttaa toiselta paikkakunnalta, niin asuvat samoissa asuntoloissa muiden urheilijoiden kanssa. Ja se helpottaa tätä niin kuin päivittäisen arjen pyörittämistä. Samalla tietenkin akatemian kautta löytyy ravintoa, että saadaan ruokailut järjestymään niin kuin niin aamupalat kuin päivällisetkin tarpeen mukaan tuohon niin kuin urheilijalle sellaisena kuin niiden pitää olla, että se on monipuolista ja ravitsevaa.